No niin, menikö se käyntiin? Täällä, täällä mä ihmettelen, kun mä käynnistän tätä nauhoitusohjelmaa, niin se 2 kertaa jo sammuu. Katsotaan nyt, että pysyykö pystyssä. Joo, jotain kummallista bugia siellä on. Se on perjantai, diu diu diu. Joo, perjantai. Taas on perjantai. Se on vähän niin kuin silleen, että toi tiistai ja keskiviikko ja torstai, ne putoo niin kuin semmoiseen mustaan aukkoon. Ei niitä ole olemassa. Että se on maanantai ja sitten yhtäkkiä on perjantai. Joo. On se kummallista. Maapallo pyörii, vaikka kaikkea hullua tapahtuu. Mutta tässä on hieno uutinen. Trumpihan on lupannut näille valtion työntekijöille, jotka tuli töihin palkatta, vaikka tilanne oli se, mikä se oli, että siellä oli lennonjohtajia, sitten siellä oli näitä lentoaseman turvallisuusvilkkailijoita, turvatarkastajia ja näitä ja kaikkea niitä nyt. Tämä tämä ryhtyi heti toimiin tämä Kristin Noem, joka on justiin vastaan näistä kotimaan turvallisuuspalveluista ja näistä, niin antoi 10 000 dollarin shekin kaikille. Siellä oli, tai Washingtonissa oli, ja sitten ympäri maata kyllä näitä jaetaan, mutta se itse henkikohtaisesti, henkilökohtaisesti jakoi kuulkaa 10 000 tsekkejä. Joo. No, porukkahan oli aivan onnessaan. Palkat tulee takautuvasti, totta kai, mutta tämä 10 000, se oli ihan tämmöinen bonus, extra bonus. Joo, kyllä tuntui varmaan mukavalta. No se oli palkkio siitä, että tuli töihin, vaikka ei olisi tarvinnut tulla. Ja epävarmuus oli roikku ilmassa, mutta ne tuli silti. Joo, hieno ele Trumpiltahan tuo oli, kun se lupasi noita. Ja nyt niitä sitten jaetaan. Tosi hieno. Joo, katsotaan lisää rahanjako-uutisia hetken kuluttua. No niin, ystävät rakkaat. Trump on nyt sille on esitelty. Siellä Valkoisen talon kellarissa, siellä on tämmöinen sodanjohtohuone. No siellä on nyt sitten esitelty Trumpille vaihtoehdot Venezuelan. Siellä on käyty läpi erilaisia skenaarioita ja vaihtoehtoja, että mitä nyt sitten sotilaallisesti voitaisiin Venezuelan kanssa tehdä. Joukot on kasattu, kaikki on valmiina lähtöön. Sanonut, että tarvitaan vain Trumpilta let's go -käsky ja se rupeaa tapahtumaan. Ja siitä on tieto nyt sitten tullut, että sillä on esitelty vaihtoehdot. Ja se on sitten jäänyt harkitsemaan, että nukkuu yön yli ja sitten aamulla alkaa vissiin tapahtua. Ja suopi nähdä. Vaihtoehdot on käyty läpi. Ja tämä on sitten herättänyt tietenkin Euroopassa kauheata nyt sitten tietenkin älämölyä, että mitä Amerikka tulee tekemään A näille huumeveneille ja B sitten Venezuelalle. No, valtiosihteeri Mark Rubio on sanonut ihan suoraan Euroopan johtajille, että ette te päätä, miten Yhdysvallat itseänsä puolustaa. Suvakithan nyt huutaa noista, kun ne upottaa noita huumeveneitä
kehtaa kiitkeä ja huutaa, että kyllä se on, kyllä mä näen sen ihan selkeästi, niin kuin Trump sanoi, että nämä huumeveneet, se on niinku, se on uhka ja vaara Yhdysvaltain turvallisuudelle. Huumeveneitä tulee kuulkaa yli. Joo, mutta ei ne ole mitään turistiveneitä. Ei ne ole mitään turistiveneitä, joo. Että ei muuta kuin pohjaa vaan. Ja Rubio on sanonut suoraan nyt, kun Euroopasta on tullut paljon tuommoista palautetta, että kaiken näköistä, että tämä on laitonta ja bla bla bla. Ja mitä se laitonta? Se on laitonta, että ajetaan huumausaineita kuulkaa veneissä, niin pikaveneissä Lahden yli. Eikö se ole laitonta? Joo. BBC on nyt esittänyt anteeksi pyynnön, mutta tässä on paljon muttia. Niin, ensinnäkin niin BBC lähetti henkilökohtaisen kirjeen Trumpille, jossa se pyytää Trumpilta anteeksi. Ja kun Trump itsehän on vaatinut, että BBC:n pitää pyytää kaikilta katsojiltaan ja niin kuin asiakkailtaan anteeksi, että he harhaanjohtivat heitä. Se, mitä ne nyt on Trumpista, ja näin, niin ei se ollut tässä. Se ei ollut tässä. Ei Trumpi hakenut henkilökohtaista anteeksi pyyntöä. Mutta tämä on nyt sillä lailla, niin kuin, voisiko sanoa, verhottu, vesitetty. Tämä anteeksi pyyntö, että yritetään nyt sitten vaan, niin kuin, että Trumpilta pyydetään anteeksi. Sori, nyt me sitä videota kuule muokattiin susta. Ei siitä ole kysymys. Ei Trumpi ole hakemassa itselleen. Se on tottunut tähän paskaheittoon niin paljon, että sitä ei hetkauta. Mutta se on sanonut, että kaikki teidän seuraajat ja katsojat ja nämä, niin heitähän te olette huijannut. Heiltä pitää pyytää anteeksi ja isosti, niin kuin julkisesti tehdään iso etusivun juttu siitä, että pyydämme nöyrimästi katsojiltamme anteeksi. Olemme paska firma. Mikä on totuus? Joo, niin ne yrittää nyt tällainen sitten. No, tämä Trump ei ole yhtään tähän tyytyväinen. Ja se oli vähän kuulemma nyt vihjassa, että no, hänen vissiin tarvitsee nyt sitten se $1 miljardin haaste nostaa näitä vastaan. Kyllä se olisi niin äikkismäikkis, kun haastaisi ne nyt kukaan sitten oikeuteen tosta. Kyllähän tämä niinku tämmöinen vielä vetkutellaan. Jääty ihan 6-0 housut kintuissa kiinni, niin vielä yritetään vetkutella, on sitten lähetetään vaan henkilökohtainen kirje Trumpille. Eikä mitään BBC omissa mediassa ei mitään puhetta tästä asiasta, ei halkastua sana. No, ihan just oikein tyypillistä. En mä oo mitään tehnyt. Mä oon ihan syytä. Mutta saatte nähdä. Se nostaa sen syytteen. Ei se tohon suostu. Tai se ei riitä tässä asiassa. Kuinka vaikeaa voi olla anteeksi pyyntö? No näköjään voi olla niin kuin todella vaikeaa. Joo, kertoo paljon. Se ei maksaisi mitään se anteeksi pyyntö, mutta pian maksaa.
ja paljon. Tämä First Lady, tämä Melania Trump, kyllä se tekee hyvää työtä siellä taustalla ja nyt hänen miehensä sitten Melanian aloitteesta siellä on kehitelty tämmöistä näihin kasvatuskoteihin ja tämä Melania on käynyt niissä vierailulla monessa ja siellä on nostettu esille semmoisia puutteita, ja suurin puute tietenkin on sitten ollut näissä rahoituspuolen jutuissa, niin Trump allekirjoitti presidentin sen asetuksen, kuinka nyt näitä kasvatuskotien juttuja pitää kehittää ja ihan uusia juttuja. Melanen kaikki nämä ehdotukset, mitä hän on tiiminsä kanssa sitten tässä asiassa tehnyt. Trump on todennut, että aivan mahtava juttu. Hän teki presidentin määräyksen. Joo, kasvatuskotien. No kuulemma niin kuin todella laahannut. Ja varsinkin Bidenin aikana niin ne ei saanut mitään aikaiseksi parannuksia. Ja niin siellä on selkeästi isoja puutteita lasten niin kuin ihan vaatetuksista ja ruokailu ja kaikki nämä on käyty läpi ja ala-arvoisia. Nyt se korjataan. Trumpin käskystä. Rupesi tapahtuu heti. Kyllä täytyy sanoa Melanille, että upea nainen. Tekee hyvää työtä. Ja aina niin kuin lasten edestä. Kyllä se. Joo. Hienoa. Joo. Kaliforniassa siellä on ollut paniikki. Siellä pikajunan veturinkuljettaja nukahti. Joo. Oliko se nyt sitten San Franciscosta Los Angelesin välissä junayhteydessä? Täällä oli tässä muistaakseni oli kuva. No se oli sitten vaan, kun tässä on, joo, niin tässä on monta videoa, tämmöisiä pieniä, mutta missä sitten oli se kuskin kuva? No oli toinenkin. Oliko se, katsotaan, mennään takaisin. Oliko toinen? No tää oli tämä sama. Hetkinen. Mä jossakin näin, oli siitä kuskista, oli kuva, kun se siellä pää nuokkui ja sitten se nukahti ja sitten se paino menemään. Meni stoppimerkin ohi. Hyvä, että ei tullut törmäystä. Ne sai sen sitten hätäpysäytettyä. Se tähän. Kyllä mä jossakin, mulla on taas hukassa nämä. Mulla on niin paljon näitä uutisia. Tää ei nyt tule auki, tää video. No joo, kuitenkin kuski nukahti ja toppimerkki ohi ja sitten siellä painettiin hätätoppia, niin se onneksi saatiin sitten pysähtettyä. Joo. Läheltä piti tilanne. Kyllä se voi, ei koskaan tiedä. Tätäkään veturinkuljettaja nukahtaa. Ollut vissiin raskas ne on viikonloppuun vasta tulos. No ehkä on ollut tosi raskas viikko. Nukkuu siellä kuulkaa. Hyvä, ettei. Suuronnettomuushan se olisi ollut kuulkaa. Siellä on junalasti täynnä ihmisiä.